No niin. Eli jos käydään päivän aiheeseen ja miksi mä nyt olen täällä puhumassa, niin puhutaan vähän näistä digitaalisista apuvälineistä. Ja ehkä niin kuin yleisesti ottaen niin kuin tässä viljelyn niin kuin tehostamisessa ja apukeinona. Ja oikeastaan niin kuin kysymys on, että mitä se niin kuin ympäristöviisas viljely on niin että siinä on tietysti ehkä meidän viljelijöinä niin pitää ottaa niin kuin paljon sitä niin kuin ympäristöäkin huomioon ja yleisesti ottaen sitten näillä digitaalisilla ratkaisuilla, niin meidän ehkä pitäisi päästä lähemmäs sitten sitä tavoitetta. Mä rakensin tämän esityksen nyt niin, että aloitetaan vähän niin kuin tuolta, katsotaan vähän isossa kuvassa tätä niin kuin yleensäkin tätä digitaalisuutta ja teknologiaa, ja sitten otetaan niin kuin esimerkkien kautta vähän, että miten sitä on hyödynnetty, ja tullaan sitten tilatason ratkaisuihin ja katsotaan niitä vähän läpi sitten, ja toivottavasti sitten saadaan niin kuin ajatuksia ja sitten eri asioita niin kuin myös vaiheltua sitten keskenämme. Aloitetaan sitten tuosta. Tänä päivänä paljon tästä digitaalisuudesta puhutaan, ja joka ikinen yritys, joka jonkunnäköistä esitystä maataloudessakin pitää, niin aina tuo esille sen, että heidän omat digitaaliset ratkaisut ja asiat on niin kuin pinnalla, ja siitä paljon puhutaan, mutta kukaan ei välttämättä hirveästi ymmärrä, että mistä sit todellisuudessa on oikeastaan kyse. Ja oikeastaan niin kuin jos lähdetään niin kuin maailmanlaajuisesti katsoa sitä trendiä, niin tässä on niin kuin 10 vuotta sitten markkina-arvoltaan 5 suurinta yritystä, eli niistä yksi, eli Apple, oli niin kuin suurin, ja se on niin kuin puhtaasti teknologiayritys, ja muut on sitten eri energiayhtiöt, kauppaketjuja ja tällaista. Siitä 5 vuotta eteenpäin, 2018, niin 5 suurinta markkina-arvoltaan maailmassa olevaa yritystä, niin on kaikki teknologiayrityksiä. Eli tämän takia niin kun tämä näkyy ja kuuluu niin kun joka tuutista, jos me otetaan vielä, tämä on muutaman viikon takaa, niin otin kanssa tuon listauksen nyt sitten tämän päivän tilanteesta, niin markkina-arvoltaan 10 suurinta yritystä löytyy siitä, ja niistä 2, eli Saudi Aramco ja taitaa olla öljyyhtiö, ja sitten Berkshire Hathaway niin on sitten missä joku kauppaketjutyylinen ratkaisu, mutta loput niin on jollain tavalla niin kuin sitten teknologiayrityksiä, digitalisaatioon liittyviä yrityksiä. Tämä on niin kuin se trendi, missä niin kuin tällä hetkellä eletään. No mitä se niin kuin tarkoittaa sitten niin kuin maatalouden puolella? Tässä mä otin, tämä on SVG Ventures on tällainen, voisiko sanoa investointirahoittaja, joka niin kuin investoi maatalousalan kasvuyrityksiin. Eli heidän tällainen listaus oli saatavissa, missä heillä on listattu niin kuin 50 tulevaisuuden niin kuin kasvuyritystä. Ja se, mikä niin kuin tästä voi niin kuin ehkä ottaa niin kuin esille, on se, että mitkä tuotantoalat täällä maataloudessa saa, tai missä on niin kuin eniten sitä rahaa tarjolla. Ja tässä meillä on jaettu niin kuin, tämä on tämän SVG Venturesin, eli se on jenkki sitten tämä firma, niin mihin heidän niin kuin rahoitus sitten menee. Ja täältä kun me katsotaan, niin meillä on tällainen kuin bioteknologia on niin kuin ylivoimaisena ykkösenä. Sitten on niin kuin controlled environment agriculture, eli jos joku niin kuin suljettu, hallittu
tila esimerkiksi varmaan vertikaaliviljelykset ja tällaiset kasvihuonetuotannat. Sitten täältä löytyy sitten ehkä mitä niin kuin meillä niin kuin enemmän näkyy, niin on niin kuin just tämä tiedonhallinta, tekoäly, sitten robotiikka, automatiikka ja sitten tämä ohjelmisto ja niin kuin rautapuoli siellä. Niin tämä on oikeastaan tämä bioteknologia täällä niin kuin ylivoimaisena ykkösenä. Siihen liittyy, no ehkä nyt selkeämpinä on nämä biostimulantit ja sitten tota noin nämä mikrobitoiminnan niin kuin boostaaminen ja tällaiset asiat, mitkä niin kuin siellä niin kuin, mitä siellä niin kuin tehdään pääasiassa. Eli tämä niin kuin vähän niin kuin tähän tällaisena taustatietona. Ja sitten jos me katsotaan tällä hetkellä 5 suurinta maatalousalan yritykset, niin meillä on tota noin näitä kemikaalijätteitä täällä, jotka hallinnoi sitten aika paljon kaikkea muutakin. Ja sitten siellä on yksi konevalmistaja siellä listassa. Ja nyt jos me sitten lähdetään arvioimaan, että mikä tämä tilanne on niin kuin 10 vuoden päästä, niin silloin meillä on tämän kyseisen äsken mainitsemani SG Venturesin firman toimitusjohtajan arvio on se, että siellä voisi olla tällaisia firmoja sitten, eli siellä olisi nämä meidän tutut teknologiajätit, Amazonit ja Googlet, mutta sen lisäksi sitten sinne tulisi varmaan tuosta nimestäkin huomaa, että mikä tota noin firma on kyseessä, eli Beyond Meat, eli varmaan niin kuin keinolihaa, laboratoriossa tuotettua lihaa, ja sitten on just Indicoon, on näitä tota noin bioteknologiayrityksiä, ja Plenty kanssa joku vastaava varmaan. Ja tämä on niin kuin silleen mielenkiintoinen näkökulma siihen, että esimerkiksi Amazoninkin osalta, että heillä kun on niin kuin jo jakeluverkko olemassa, sitten jos me yhtäkkiä päätetäänkin, että aletaan niin kuin tuottamaan vertikaaliviljelmissä kasvihuoneissa isoja niin kuin määriä jonkunnäköistä ruokaa, laboratoriossa tehdään jotain ruokaa, niin se, että sitten nämä sijoitetaan siihen Amazonin varastojen viereen ja sitten siitä niin kuin saadaan tavaraa liikkeelle mahdollisimman nopeasti, niin ei tämä niin kuin ihan tuulesta temmattu tota noin, ajatus varmasti ole. Ja on meillä esimerkiksi Googlekin on ollut mukana erinäköisissä näissä robotiikkahankkeissa, että sitten jos ne haluaa pistää rattaita pyörimään maataloudenkin puolelle, niin tota noin, ei se mahdotonta ole. Sitten seuraava dia-asia, niin oikeastaan sen digitalisaation ja tota noin teknologian osalta, niin tämä kuvaa aika hyvin sitä meidän niin kuin tavoitetta, että mitä se niin kuin pitäisi olla. Että miksi me niin kuin halutaan käyttää näitä digiratkaisuja, että mikä niin kuin hyöty niistä sitten saadaan. Tämä on Rai Koslan kuva tästä, eli Rai on tuolla Coloradossa professorina tuolla yliopistolla ja tota noin, tutkii muun muassa hyvin paljon sit siellä, kun on näitä tota noin, ja viljely perustuu hyvin pitkälti noihin niin kuin kastelu- ja kastelujärjestelmien käyttöön, niin tota noin, tutkii aika paljon sitä, että millä tavalla me voitaisiin niin kuin mahdollisimman reaaliaikaisesti mitata sitä niin kuin veden saatavuutta ja paljonko se kasvi niin kuin sitä käyttää ja sitten niin kuin kohdentaa sitä melkein niin kuin suutin kohtaisesti näissä tota noin, kastelujärjestelmissä sitten, että saadaan oikea vesimäärä sinne, mihinkä sitä tarvitaan. Mutta se on toinen juttu se, mutta nimenomaan lähtökohta meillä on aina se, että meillä on jotain tietoa, dataa, jota tota noin me kerätään ja sitten se käsitellään jollain tavalla ja sitten siitä tehdään meille tota noin jonkunlainen esimerkiksi lannoitesuunnitelma sitten sen datan perusteella.
Haasteena tänä päivänä on tämä palikka tässä. Eli meillä on kaiken näköistä dataa ja eri niin kuin näitä tekniikkaa on, että meillä on erilaisia sensoreita, traktorissa saadaan ulos kaiken näköistä dataa. Ja ongelma on se, että miten niin kuin sitä dataa käsiteltäisiin ja sitten se niin kuin datan luotettavuus ja sen niin kuin helppokäyttöisyys. Eli tässä on nämä kaksi lyhennettä ML ja AI, eli machine learning, koneoppiminen ja sitten artificial intelligence, eli tekoäly. Niin nämä kaksi asiaa, kun saadaan niin kuin toimimaan, niin sen jälkeen tämä onnistuu. Eli silloin tämä datan hyödyntäminen on niin kuin yksinkertaista, tarkkaa, luotettavaa ja automaattista. Eli nyt kun me esimerkiksi otetaan vaikka niin kuin satokartta aineisto meillä käsittely, eli se on tietynlaista dataa, jota saadaan. Eli jotta siitä voidaan niin kuin saada se hyöty irti, niin me joudutaan käsin ehkä sitä niin kuin siivoamaan ja niin kuin vertaamaan, että onko se oikeasti hyvää dataa. Ja siinä voi sitten mennä niin kuin jonkun aikaa, että siinä kuluu aikaa ja sitten se, että saadaanko me niin kuin siitä sitten niin hyvää kuin olisi tarkoitus. Et siinä niin kuin tämä tekoäly ja koneoppi niin kuin tulee mukaan, että ne pystyy automaattisesti sen datan niin kuin siivoamaan ja suodattamaan meille niin kuin yksinkertaisessa muodossa, että siitä saadaan niin kuin käyttökelpoista. Ja sen sijaan, että niin kuin, sitten lisäksi niin kuin tämä oikeastaan lainsäädäntökin tässä laahaa perässä, tai ei kerkeä ihan niin kuin mukaan, että meillä ei niin kuin oikeastaan ole vielä kovin selkeää esimerkiksi kuvaa eri datan niin kuin omistajuudesta, että se niin kuin vaihtelee vähän yrityksen ja maan mukaan, että kuka mitäkin dataa omistaa. Ja tässä on niin kuin, no esimerkkinä sitten Suomestakin nämä niin kuin maanäytetulokset, eli jos me käytetään sitä dataa meidän niin kuin viljelyn suunnitteluun, niin lähinnä onko se niin kuin puhtaasti viljelijän dataa, vai sitten esimerkkinä jatkossakin nyt sitten, kun nämä eri lannoitusrajat tai muut, kun niitä tarkennetaan yritetään niin kuin tarkemmin seurata, niin voiko meillä olla esimerkiksi sellainen tilanne, että niin kuin hallinnon puolesta meillä on niin kuin tiettyjä auktorisoituja maanäytteen ottajia, jotka sitten käy ottamassa ne maanäytteet ja silloin niin kuin ohitetaan niin kuin periaatteessa viljelijä siitä. Tämä on niin kuin yksi kysymys ja tietysti satelliittikuvia saadaan niin kuin kaikista pelloista, että voidaan kuka tahansa voi katsoa periaatteessa kenen tahansa peltotietoja tai niin kuin peltoja, että miten siellä niin kuin kasvu tapahtuu. Mut silloin kun kaikki onnistuu hyvin ja tämä palikka kun meillä vielä vähän kehittyy, niin silloin meidän niin kuin tavoite toteutuu, joka on se, että käytännössä parhaimmassa tapauksessa niin me voitaisiin meidän tuotantopanosmäärää vähentää 50%, mutta siitä huolimatta meidän tuottavuus nousee ja sitä kautta myös sitten se kannattavuus nousee. Eli tämä on niin kuin se tavoite, mihinkä me näillä niin kuin pyritään. Ja nämähän on tietysti aika isoja lukuja, mitä tämä sitten loppupeleissä pyörii, että sen takia niin kuin tämä pitäisi ehkä vähän kiinnostaa ja olla niin kuin seurata vähän, että mitä niin kuin tässä tapahtuu, mutta tosiaan mä nyt seuraavaksi sitten käytän vähän oman tilan esimerkkejä ja vähän muitakin yksinkertaisempia esimerkkejä, että miten niin kuin tässä sitten voidaan edetä.
Eli tuossa näkyy meikäläisen kesäkonttori. Eli se tekniikka mahdollistaa sen, että samaan aikaan kun kylvetään, niin meillä on niinku se automatiikka ohjaa traktoria, eli pitää sen ajolinjalla ja sitten voidaan niinku samanaikaisesti tehdä sitten vaikka jotain muita töitä siinä tai katsoa, seurata niinku koneen tapahtumia ja et se on niinku yksi tän niinku digitaalisuuden asia haara, että se niin kuin helpottaa sitä meidän tekemistä. Ja mulla on niin kuin katsotaan tilaa, niin meillä on 73 hehtaaria kasviviljelytila ja mä teen niin kuin kimpassa sitten toisen viljelijän kanssa tehdään käytännössä kaikki työt, eli kahteen mieheen tehdään, että hänellä on se suunnilleen puolet enemmän, että se on joku 150 hehtaaria ja yli 220 hehtaaria käytännössä kahteen mieheen niin kuin tehdään ja sit molemmat käydään sitten myös niin kuin palkkatöissä ulkopuolella, että se on niin kuin tää tausta. Ja nyt alkaa niin kuin viides vuosi sitten luomuviljelyssä kanssa, eli sekin tuossa taustatietona. Ja tuosta jos mä katon nopeasti, niin oliks mulla se tuossa? Joo, eli viime vuonna tuli noin 300 tuntia tuohon jontikkaan tunteja ja se mikä meillä on niin kuin sitten käytössä on tällainen musta laatikko siellä jokaisessa traktorissa mikä meillä niin kuin pelloilla pyörii, eli tämä kerää automaattisesti sen traktorin tunnit ja kerää sieltä sitten hehtaaritiedot, kun kerrotaan mikä työleveys meillä on käytössä. Ja sitä kautta sit saadaan niin kun pinta-alat ja käytetyt tunnit sitten lohkokohtaisestikin sieltä talteen. Ja tämä on nyt niin kun taas esimerkkinä tällaisesta ratkaisusta, joka sit toisaalta helpottaa meidän niin kun sitä hallintaa, eli sitten kun me nimenomaan meillä on niin kuin traktorit on tilan omia ja sitten koneita on yhteisiä ja sitten on myös niin kuin tilan omia koneita ja ajetaan sitten kesä ristiin rastiin molempien pelloilla, niin sitten me voidaan niin kuin vuoden päätteeksi niin katsoa sitten listasta, raportista, että millä koneella on kuinkakin paljon ajettu niin kuin omilla lohkoilla ja sitten kaverin lohkoilla. Sitten sitä kautta tasataan ne niin kuin kustannukset, eli saadaan niin kuin sitten mitattua se niin kuin automaattisesti, että paljonko missäkin pellolla on ajettu, ja sitten sitä ei niin kuin tarvi miettiä siinä työn aikana, että nyt mä oon omalla traktorilla, mutta kaverin työkoneella tän aikaa täällä omalla pellolla ja sitten kaverin pellolla ja et sitä ei niin kuin tarvi miettiä, vaan mahdollistaa sen, että voi niin kuin joustavasti tehdä sitä työtä ristiin rastiin ja saadaan sitten lopuksi sieltä tarvittavat tiedot ulos. Ja tämä on tosiaan ruotsalainen Logmaster-järjestelmä, mutta vastaavaa löytyy sitten esimerkiksi Suonen tiedon AgriSmartti. Smartti toimii samalla periaatteella, että sitä lohkokohtaista seurantaa saadaan sieltä aikaiseksi. Ja tämä on sitten kans yksi asia mikä niin kuin on pohtinut. Kun mietitään esimerkiksi näitä kaikkia markkinointikeinoja sille omalle
omalle tuotteelle ja niin kuin sitä jatkoa. Ja sitten jos aletaan niin kuin vaikka hiilijalanjälki laskemaan, niin se, että toisaalta näillä järjestelmillä niin me voidaan aika hyvin todentaa ja todistaa se, että mitä siellä on niin kuin tehty. Että esimerkiksi just se hiilijalanjäljen laskenta, että jos me mennään jollain taulukkoarvoilla tai arvioidaan se, paljonko tunteja siellä pellolla on käytetty, niin sehän ei silloin perustu mitattuun tietoon lähtötieto. Mutta toisaalta se arvio voi olla hyvinkin tarkka, et en mä sitä sano, mutta niin kun tällä tavalla se saadaan niin kun automatisoituu ja tarkennettua se lähtötieto. Ja täältäkin sitten voidaan niin kun tarvittaessa se hiilijalanjälki sitten laskee hyvinkin tarkasti, kun tiedetään, paljonko tunteja siellä on käytetty ja paljonko polttoainetta kulunut sitten missäkin työvaiheessa. Ja tosiaan sitten sitä live-seurantaa siellä palvelun kautta sitten löytyy. No sitten, jos katsotaan vähän lohkokohtaisesti asioita ja tämän niin kuin viljelyn kehittämisen osalta, niin se vesitalous on niin kuin yksi hyvinkin tärkeä osatekijä ja mulla tässä nyt on esimerkkeinä lähinnä nyt sitten tässä lauhituksesta ja tästä pinnan muotoilusta muutama kuva, että entisessä työssäni toin alettiin sitten näitä pellon niin kuin muotoiluun näitä GPS-ohjausjärjestelmiä tuomaan maahan ja tässä on niin kuin nyt viimeisen 10 vuoden aikana niin kumminkin siellä on aika iso teknologinen harppaus tapahtunut, eli kun me päästään niin kuin siitä joko manuaalisesta ohjauksesta eli käsin yritetään ohjata tuota lanaa ylös tai alaspäin, että mistä leikataan maata ja mihinkä sitä tarvitsisi siirtää, niin sitten meillä on ne laserijärjestelmät, mutta laserissa on se haaste, että se on niin kuin aina sitten niin kuin tasoista puhutaan, että siihen ei saada mitään niin kuin suurempia kaltevuuksia, että voidaan jakaa se niin kuin useampaa tasoon näin, mutta siitä ei saada niin kuin pyöreitä muotoa aikaiseksi. Ja se on sitten niin kuin tässä niin kuin GPS-ohjaukseen tuli sitten mahdolliseksi oikeastaan, no joo, voisi sanoa 10 vuotta sitten, että löytyy niin kuin ohjelmistot, joilla se pystytään suunnittelemaan siihen 3D-muotoon ja sitten toteuttaa vielä se tällä niin kuin GPS-järjestelmällä. Ja se on nyt ainakin niin kuin täällä Pohjois-Suomessa tai siellä Oulun Tyrnävän seudulla ei välttämättä niin kuin ehkä sille ole ihan yhtä suurta tarvetta kuin sitten täällä etelän Savimailla, jossa me nimenomaan halutaan välttää kovin isoja leikkauksia, että halutaan niin kuin ottaa vaan no maks 10 senttiä ja sitten saada niin kuin sillä tavalla se tasoitettu, että se käytännössä tarkoittaa sitä, että meillä tulee niin kuin isommalta alueelta tarvii sit kerätä sitä maata, tarkoittaa enemmän niin kuin työtunteja ja enemmän ajoa siellä pellolla, mut sitten taas se maamassa, kokonaismaamassa ja niin kuin yksittäiset isot leikkaukset jää sieltä niin kuin pois. Ja niin kuin ylipäätänsä niin kuin nämä nyt esimerkiksi Osmo-hankkeessakin, niin siellä kun vähän niitä tuloksiakin
seurailin ja kattelin, niin kumminkin sielläkin just selvisi, että vesitalouden ongelmat on niin kuin ehkä se yksittäinen suurin ongelma. Eli kun se sakkaa, niin silloin niin kuin kaikki muukin sakkaa. Et silloin ei niin kuin ole mitään väliä, että mitä sä teet siellä pellolla, että se ei niin kuin silti tuo sitä maksimaalista hyötyä kautta voittoa. Eli ja se oli myös, törmäsin yhteen australialaiseen tutkimukseen, missä just yritettiin miettiä näitä eri täsmäviljelyn keinoja, joilla voidaan sitten kannattavuutta, tuottavuutta parantaa. Ja sitten siinä niin kuin verrattiin sivussa sitten ylipäätänsä niin kuin tätä kasvukuntoa. Ja sitten just näillä eri täsmäviljelyratkaisuilla niin saadaan se noin 5-10% parempi tuotto. Mutta sitten just jos se vesitalous on huonossa hapessa ja se, että se laitetaan kuntoon, niin sitten me niin kun puhutaan useista 10% niin kun tuoton niin kun parantamisesta. Eli se on niin kun se lohkon peruskunto on niin kun asia numero 1 ja sitten sitä niin kun sen jälkeen voi lähteä sitten yleensä niin kun hienosäätämään. No tässä on vain muutama esimerkki sitten niin kuin tämän digitaalisten ratkaisujen hyödyntämisestä. Eli sen lisäksi, että meillä on saadaan niin kuin se pellon korkeustieto meille näkyviin, eli tässä nyt on väreinäkin esitelty, eli meillä on ne korkeimmat kohdat täällä kumpareja, sitten se vähän laskee pian notkoja, sitten tämä on suhteellisen tasasta, mutta sitten me voidaan niin kuin tällä ohjelmalla tehdä erinäköisiä analyysejä tälle lohkolle ja tässä on esimerkkinä sitten tehty tällainen pintavesien valuma kartta. Eli me nähdään nyt nuolien avulla sit se, että mistä niin kuin se vesi, joka ei kerkeä tai pysty imeytymään sinne maahan, niin mihinkä se lähtee sitten kulkemaan. Ja saadaan täältä niin kuin sitten alueita, joihin se vesi jää seisomaan. Seisomaan sitten. Pellit tuosta uunista, niin mä vaan tulet sinne. Ja sitten jos me halutaan lähteä niin kuin sitä suunnittelemaan tai niin kuin tasoittamaan sitä lohkoa, niin me voidaan tehdä siitä sitten tällainen leikkuukartta. Eli nähdään keltaisella alueella ne alueet, josta sitä maata otetaan ja sinisiin alueisiin sitä sitten tuotaisiin. Ja sen jälkeen, kun tämä on toteutettu, niin sen jälkeen sitten meiltä niin kuin katoaisi ne painanteet siellä, missä se vesi seisoo ja saadaan se vesi virtaamaan sit niinku täältä ojiin asti, mutta käytännössä täällä meilläkin päin nämä on hyvin tasaisia, että puhutaan niinku hyvin, hyvin pienistä kaadoista, ettei se vesi niinku tänne soirana valu, vaan kyllä se niinku tohon matkan aikana sitten yleensä hukkuu, mutta nimenomaan sit saadaan niinku sitä tasotettua sitä niinku salaituksen kuormaa, että jää ne niinku pistealueet sieltä sitten pois. Tosiaan tämä on oikeastaan vaatinut sitten sen noin 15-20 000 euron laitteiston, että saadaan niin kuin sitä tietoa mitattua sitten senttitarkasti, eli se on ollut suhteellisen tyyristä, mut sitten tässä viime syksynä vähän testailin, eli tietysti tänä päivänä kännykkää käytetään hyvin pitkälti, ja itsekin sitä käytän aika moneen, myös niin kuin maatalouden puolella monen asian niin kuin tekemiseen. Ja
tässä tosiaan sitten huomaatte, että siellä on antenni auton katolla. Ja lähdin sitten kartoittelemaan näitä peltoja sitten ihan kokeilumielessä, kun oli nurmipeltoja tuossa kierrossa, niin ajelin ne sitten auton kanssa läpi ja ne komponentit, mitä siihen hommaan tarvis, niin meillä on GPS-vastaanotin, eli tänä päivänä meillä on saatavissa, tämä on 200-300 euroa maksaa toi RTK GPS-vastaanotin, eli se antenni tökätään siihen kiinni ja sitten se Bluetoothin avulla yhdistää meidän puhelimeen ja antaa puhelimelle senttitarkan paikkatiedon. Ja sitten meillä on Antrippi-ohjelmisto, eli tämä tuo meille sen korjaussignaalin. Ja sitten löytyy Trimblen VM Survey-ohjelmisto-applikaatio sen puhelimeen, jolla me sitten voidaan kartoittaa se pelto ja saadaan siitä heti esimerkiksi tämän näköisiä korkeuskarttoja meille aikaiseksi. Eli tätä niin kuin, ihan jos niin kuin mielenkiintoa on kerätä tarkkaa korkeustietoa omilta pelloilta, niin se ei välttämättä vaadi sitä 10 tonnien kalustoa, vaan niin kuin, ei nyt aika valmis ratkaisu, että vähän voi vaatia niin kuin paneutumista siihen, että saa sen sitten kaikki yhteydet toimimaan, mutta on ihan vain esimerkkinä, että mahdollista on. Sitten mennään salaituksen puolelle. En tiedä, onko kuinka monelle tuttu tilanne, mutta tässä kävi niin kuin jankkuroitiin peltoa, niin sattui, tässä näkyy tuo jankkurin piikin jälki, niin sattui aika sopivasti keskelle kaivoa. Ja tässä kävi niin, että kuten tuosta näkyy, niin se piikki meni aika tasan ton kannen ja renkaan väliin, että se sieltä sitten vaan kampesi sen kannen auki ja käänsi sen tuohon tosiaan maanpinnalle sitten ja mutta säästyttiin konerikoilta ja saa sitten vaan kaivon kanssa takaisin kiinni ja maat päälle ja oli sit siinä. Mutta tämän tilanteen olisi voinut myös välttää, jos meillä olisi ollut niin kuin lähtötietoja olemassa. Eli mähän joskus vajaa 10 vuotta sitten skannasin noi paperisalaojakartat ja sitten georeferoin ne kohdalleen ja sitten piirtelin ne linjat ojat sitten siihen ohjelmalla niin, että sain niin kuin ne ojat sitten näkyviin paikkatietolaitteella tai no mulla on ne nyt Google Earthissä niin kuin tuotuna ne salaojat, eli saa kännykän kanssakin sitten nopeasti ne niin kuin näkyviin. Silloin kun mä näitä ojastoja itselleni tein, niin noita tosiaan kaivoja ei nyt ole montaa, eli ihan 2 tai 3 taitaa olla, niin itse asiassa suunnilleen piirtein tuossa kohti se niin kuin on. Mutta se on tosiaan silloin ajatellut, kun näitä piirteli, että lähinnä vaan sen takia, että löytää laskuaukot ja näkee sitten, että missä ne ojastot suurin piirtein menee, että en sen tarkemmin ajatellut sitä silloin. Tietysti jos me oltaisiin se kaivo merkitty tuohon, niin silloin olisi voitu niin kuin jankkuroinnin yhteydessä ottaa se huomioon
Eli jos meillä olisi, kun meillä nyt on nämä tota, noin kartat paikkatietoon sidottu, niin me oltaisiin voitu niin kuin, huomioida se niin, että se olisi esimerkiksi varoittanut, kun siihen tullaan lähelle sitä kaivoa, että tässä on kaivo, niin sitten oltaisiin voitu tota noin huomioida se, ja ehkä jatkossa niin sen tekisi niin, että kun tuo automaattiohjaus on siinä käytössä, niin suunnittelee, jos ja kun toi mennään seuraavan kerran jankkuroimaan, niin piirtäisi ne ajolinjat niin, että se ei piikkeä osu tuohon kaivoon kohtaan, vaan silloin saadaan se automatiikka, niin kuin että ajetaan siitä vierestä molemmin puolin, niin saadaan niin kuin sitä kautta sitten se tekniikka niin kuin hyötykäyttöön ja niin kuin säästytään sitten näiltä vahingoilta. No toinen esimerkki, tässä on niin kuin satokartta pellosta ja tota noi tää reunas on aika punaista, eli siellä jäi sato niin kuin tosi huonoksi. Ja sieltä löytyi sitten ton näköinen mato laskualkon päästä, eli tota noin syy tai niin kuin ongelma näkyy tässä, ja syy löytyi sitten tuolta, eli tosiaan kaiken näköistä sitten siellä on, ja tietysti tämähän nyt ei tarvi niin kuin satokarttaa siihen, että näkee, että tuolla jotain ongelmaa on, että tota noin, mutta tällä me saadaan niin kuin se periaatteessa tappio konkretisoitua, eli kun me lasketaan, että paljonko niin kuin vähemmän kiloina näiltä alueilta tulee verrattuna sitten hyvinvoivaan alueeseen, niin me saadaan niin kuin sitä kautta taas niitä lukuja sitten meillä niin kuin käyttöön. Tuossa on seuraava satokartta, niin tämä on viime vuoden kaurasatoa, eli tota noin, tosiaan täällähän meillä päin niin tota noin, kasvukausi oli aika katastrofaalinen, eli tota noin, siinä keväällä tuli suhteellisen reippaasti vettä kylvojen päälle, ja sitten sen jälkeen heinäkuussa kaikki paahtu pystyyn, eli tota noin, oli tosi rankka kuivuus ja tota noin helleen jakso, niin kun me katsotaan esimerkiksi tätä satokarttaa tässä, niin meillä on täällä niin kuin hyvin punaista aluetta, eli siellä on niin kuin 1500 kiloa hehtaarille, ja sitten täällä meillä on niin kuin se paras alue, paras neljännes, niin siellä on niin kuin yli 2500 kiloa per hehtaari. Ja no ensinnäkin tästä lohkosta sen verran, niin tämä alareuna täällä niin on niin kuin hyvin erittäin runsasmultaista aluetta, ja sitten tämä on savisempaa tässä tämä tota noin, niin sanottu kumpare ja se niin kuin näkyy vuodesta toiseen niin kuin noissa satotasoissa, mutta sitten kun me yhdistetään vähän näitä meidän karttoja, niin tästäkin voidaan nähdä jotain johtopäätöksiä, voisi niin kuin vetää myös tästä, eli täällä on nämä ojastot, käytännössä tuosta menee poikki, että tämä osa lohkoa menee kaikki tänne, tämä on sitten oma lohkonsa täällä, niin on tässä toisaalta vähän sitäkin, että tämän koko ojaston alueella niin ei hirveästi niin kuin tota huippusatoa näy, että et tota noin. No tämä on ensinnäkin tämä koko vetoaja täällä, niin tarvitsisi perkausta ja sitten tota noin, no joo, tämä on nyt ensi keväänä tarkoitus huuhdella tämä koko ajan ja sitten tuosta ja katsoa, että
saadaanko vaikutusta aikaiseksi, mutta siinä on myös sitten aavistuksen verran tiivistymää, että se vesi ei vaan yksinkertaisesti pääse sitten sinne salaojiin asti, että vaikka joista toimisi, niin siinä voi sitten olla sitäkin. No nyt tuossa on ollut pari satokartoituskuvaa ja lohkoista otetaan sitten muutama sana näistä satelliittikuvista, että tässä on niin kuin vasemmalla puolella meillä on kerätty 18 vuodelta yhdistetty jokaiselta vuodelta yksi niin kuin vuoden satelliittikuva, eli se kasvustokuva siitä, ja sitten laskettu niin kuin yhteen periaatteessa kasvukunnan mukaan sitten, eli nämä tummanvihreät alueet on niin kuin vuodesta toiseen ollut hyviä, ja sitten tässä on tämä savisempi kumpare tässä keskellä, ja kun me katsotaan tämä vuoden 2020 satokartta tästä lohkosta, niin se yksittäisen vuoden satokartta niin kuin näyttää hyvin samalta kuin tämä satelliittikuvan aineisto, eli meillä on niin kuin mahdollisuus saada niin kuin ne eri vaihtelut sieltä lohkon sisältäkin näiden satelliittikuvien avulla, eli meillä tarkkuus on niin kuin noin 20 kertaa 20 metriä näissä niin että se vaihtelut on mahdollista saada, ja sitten se vähän riippuu lohkosta, ja sitten täytyy niin kuin katsoa se, että onko ne vuodesta toiseen ne vaihtelut samoja, vai onko se sitten niin, että kuivana vuonna esimerkiksi meillä on päinvastainen tilanne, että nämä alueet toimii, ja sitten taas märkänä vuonna se on niin kuin päinvastoin, eli niitä syitäkin täytyy sitten vähän aina pohtia, että siitä saadaan niin kuin sitten oikeasti hyödyllistä tietoa meille. Mutta oikeastaan satokartoituksesta me saadaan vasta ne niin kuin kilot sitten aina selville. Eli siinä vaiheessa, kun me halutaan niin kuin mitata sitä onnistumista, niin siinä vaiheessa me oikeastaan käytännössä tarvitaan se satokartoitusjärjestelmä sinne puimuriin, joka sitten mittaa reaaliajassa sen sadon määrä. No näitä satelliittikuvia pääsee katsomaan kuka tahansa, että nämä on niin kuin, ne satelliittien aineisto on niin kuin, se on ilmasta dataa, sitten on eri palvelun tuottajat kehittänyt sen ympärille palveluita, joiden avulla sitten voidaan katsoa sitä satelliittikuvaa ja sitten tehdä siitä esimerkiksi sitten niin kuin typpilannoituksen lannoitussuunnitelma. Ja jos ei omia peltoja aikaisemmin hirveästi katsellut, niin tässä nyt on listattu nämä suomen kielellä olevat palvelut, joita voi niin kuin hyödyntää, että jos meillä on minun maatilani käytössä, niin sitten siihen löytyy Smart Farming-moduuli ja sitten sama juttu suonen tiedon ohjelmistoissa on AgriSmart ja sitten löytyy Jaralta AdFarm ja sitten löytyy tuo CropSat myös suomen kielellä. Eli näistä on niinku hyvä lähteä liikenteeseen. Ja nyt nimenomaan kun meillä on niin kuin nuo tuotantopanokset on äärimmäisen kalliita, niin siihen kannattaa tosiaan ainakin vähän tutustua niin kuin tähän lannoituksen tarkentamiseen ja sen lisäksi, että me katsotaan näitä satelliiteista näitä kuvia, niin sen lisäksi niin me voidaan sitten käydä mittaamassa tuolta, kun nähdään nämä hyväkasvuiset alueet ja huonot alueet, niin mittaamassa esimerkiksi typpimittareilla sitten se ero sieltä tai näitä kasvustosensoreita käyttäen, niin mitata se
ero sieltä, että me nähdään paljonko se kasvusto on ottanut sitä typpeä ja voidaan sitten sitä lisälannutusta sen mukaan suunnitella. Ja tosiaan ensi kesäksi niin suosittelen myös hyvin vahvasti niin kuin näitä nollaruutuja jättää ja sitten ottaa niistä niin kuin saa sen hyödyn, niin sitten siinä kannattaa esimerkiksi neuvopalvelua käyttää hyödyksi ja mitata niin kuin se typpimäärä sieltä kasvustosta, niin silloin me saadaan niin kuin konkreettisesti se esimerkiksi sekin tieto sieltä, että paljonko sieltä maasta sitä typpeä on vapautunut kasville käyttöön, koska se vaihtelee hyvinkin paljon sitten myös lohkon sisäisesti, mutta myös sitten vuodesta toiseen. No tässä on alhaalla vielä kaksi esimerkkiä, eli samana päivänä otettu kuva syysvehnästä ja 2-0 ruutuu, niin me nähdään se, että mikä niin kuin ero sen maasta vapautuvan typen osalta on. Eli tosiaan se, että se kannattaa maksimaalisesti hyödyntää ja jotta me tiedetään, mikä se on, niin nuo nollaruudut on siihen aika käteviä. No, nämä on tosiaan nämä palvelut ja nämä yksittäiset satelliittikuvat, niin nimenomaan käytetään tähän niin kuin typpilannoituksen hyödyntämiseen. Eli sitten oletetaan oikeastaan se, että nämä niin kuin kasvustossa värissä ja massassa olevat erot johtuu siitä typpilannoituksen puutteesta ja väärästä määrästä. Eli tällä pystytään niin kuin sit pelkästään sitä typpilannoitusta kasvukauden aikana sitten korjaamaan ja oikeastaan muita ravinteita ei ihan hirveästi sitten kasvukauden aikanakaan levitellä, mutta sitten on esimerkiksi tuo kylvölannoitusta, jos lähdetään miettimään, niin tässä on hyvin yksinkertaisesti toteutettu järjestelmä, eli tämä on Ruotsista esimerkki, eli sieltä meillä löytyy, Ruotsissa on niin kuin jokaiselle viljelijällä käytössä niin kuin tällainen ilmainen palvelu, jossa voidaan omille lohkoille tehdä niin kuin näitä lannoitesuunnitelmia. Ja huomioitavaa on se, että Ruotsissa ainakin hyvin suuri osa, niin maanäytteitä otetaan niin kuin 1 per hehtaari. Eli me saadaan silloin sen perusteella tehtyä esimerkiksi fosforilannoitukselle se suunnitelma sitten, ja se tarkkuus niin kuin riittää aika pitkälle. Eli sekin, että niitä omia maanäytteen otto niin kuin merkitystä ja sen hyödyntämistä, niin kannattaa tosiaan niin kuin sit miettiä. No nämä on ton Matias Larssonin kuvia, joka hän pitää myös blogia tuolla ATL:n sivuilla, että jos vähänkään ruotsin kieli taittuu, niin siellä on mielenkiintoista materiaalia tästä tilan niin kuin arjesta ja sen jälkeen, kun meillä on niin kuin kylväkone, joka pystyy vastaanottaa tehtävätiedostojen dataa, niin silloin tämä on niin kuin aika yksinkertainen ja edullinen järjestelmä, eli se itse niin kuin suunnitelman teko ei maksa mitään, että tietysti se maanäytteen otto on sitten oma kustannus, mutta tässäkin esimerkiksi sitten hyödynnettiin niitä ja tehtiin niin kuin fosforilannoitukselle, syysvehnän fosforilannoitukselle, niin tehtiin kartat ja sitten ihan iPadille tuotiin se tieto ja sitten on tällainen Control Master-purkki, joka maksaa muutama satasen muistaakseni, joka sitten vie sen tiedon tästä iPadilta
sit sinne kylvälaitteelle, eli saadaan sitä kautta aika kustannustehokkaasti niin kuin sitä lannoitusta myös kylvän yhteydessä tarkennettua, mutta vaatii tosiaan sen kylväkoneen, joka pystyy vastaanottaa sit niin kuin paikkatietoon sidottua niin kuin dataa ja tota noin valitettavasti suurin osa meillä Suomen markkinoilla olevista näistä 4-3 metrin rapideista junkkareista ja tumeista, niin ei niin kuin siihen pysty, että se vaatii tosiaan sieltä kylvökoneesta sitä tarpeeksi sitä älyä, että se saadaan toimimaan. Mut sitten jos ei nyt ole ihan heti sitä kylvökonetta vaihtamassa, niin mä tein sen nyt sitten oman pikku testin viime syksynä, eli tämä Yaran AdFarmissa tehty lannoitussuunnitelma, eli siellä mä sitten manuaalisesti piirtelin lähinnä niin kuin multavuuden mukaan sitten tämän alueen tänne tota noin, eli syötin sen kokonaismäärän ja sitten kahta eri määrää, eli käytännössä noin tummimmat alueet saa sen 500 kiloa per hehtaaria ja sitten tota noin nämä tota noin vaaleammat alueet eli multavammat alueet saa sitten noin puolet vähemmän sit sitä lannoitetta, ja tässä oli niinku 844 luomulannoite käytettävissä ja kasvi oli härkäpapu, eli nimenomaan sitten halusin vähän testata, että onko siitä lannoitteesta härkäpavulla ylipäätänsä hyötyä, ja lähinnä siis oikeastaan sen fosforin ja kalin takia sitten niin kuin tätä lannoitusta lähin niin kuin suunnittelemaan. Ja minkä takia mä käytin tätä AdFarmia, niin on se, että täältä me saadaan niin kuin sitten mobiilisovelluksena sitten kartalle se, että me kännykän näytöltä voidaan sitten niin kuin seurata se, että millä alueella ollaan, ja sitten manuaalisesti säätää kylvökoneen ohjaimesta sitä määrää. Eli tämä ei automaattisesti ei ohjaa sitä kylvökonetta, vaan se kertoo meille, että kun me ollaan tietyssä kohtaa peltoa ja saadaan tota noin, sitten tota noin, se tieto, paljonko siihen kohtaan pitää sitä lannoitetta laittaa, ja sitten me säädetään se tota noin, sen mukaan. Ja tota noin, no joo, tämä vuosi meni sen suhteen pieleen, että se härkäpapu ei sieltä saatu käytännössä satoa puitu juuri yhtään, eli se kuivui ihan pystyy, mutta tämä oli vielä heinäkuun alusta toi tota noin satelliittikuvaa siitä kasvustosta, niin suht tasainen kasvusto. Jos me verrataan sitä meidän lannoitus niin kuin suunnitelmaa siihen päälle, niin noi tummimmat alueet sai niin kuin enemmän sitä lannoitusta, mut silti tää multavempi alue, joka saa vähemmän lannoitusta, niin näkyy niin kuin tummemman vihreämpänä kasvustona edelleen. Eli no sitä ei nyt päästä, kun ei kiloja päästy vertailemaan, että mikä niin kuin se todellinen satotasoero siinä sitten oli niin tota, niin nyt sitten jäi niin kuin vähän arvailujen varaa se, oliko siitä lannoituksesta nyt sitten mitään hyötyä, mutta ehkä se nyt sitten on seuraavan kasvin käytettävissä sitten ainakin, että et tota noin. Mutta tämä oli niin kuin taas, ei puhutaan niin kuin muutaman AdFarmi, mikä se hinnoittelu nykyään sitten on, että onko se ilmainen vai onko se sitten se muutaman satasen, mutta mitään muuta se ei sinänsä tarvii, että tällaista kokeilua voi niin kuin sitten tehdä. No tosta ei nyt sen enempää. Tähän mä vielä sitten listasin omia ohjelmistoja,
applikaatioita, mitä mä niin kuin käytän tässä peltoviljelyn osalta. Ja aika monihan sitä niin kuin toivoo, että meillä olisi se yksi kaikki voipa ohjelmisto, jota niin kuin, jos olisi yksinkertainen käyttää ja sitten sinne pystyttäisiin vaan sitä tietoa tuomaan ja saataisiin se sitten halutusmuodossa meille näkyviin, mutta käytännössä se ei ole kovin realistinen haave, eli kyllä se yleensä jokaisella ohjelmistolla on niin kuin se oma osa-alue, jossa ne niin kuin loistaa ja sitten haastehan on se, että niin kuin nämä ei kummiskaan kovin hyvin keskenään keskustele eli lähinnä sitä niin kuin tarvitsisi nyt saada eteenpäin, että nämä tieto vaihtuisi eri ohjelmistojen välillä järkevämmin, mutta niin kuin se, että jos haluaa, niin kaiken näköistä mahdollista pystyy niin kuin tekemään ja kokeilemaan, että se niin kuin tässä on. Ja lopputulema, kun me näitä kaikkia eri ohjelmistoja käytetään ja mietitään, että käytetään eri automaatioita, niin minkälainen niin kuin se satotaso sitten on ja mitä siellä pellolla tapahtuu, niin tässä on toi viime vuoden kaurakasvusto keväällä, eli kuten huomaatte, niin siellä on jonkun verran kaikkea muutakin kuin sitä kauraa, mutta ihan vaan tähän loppuun otin muutaman kasvustokuvan, eli sitten tämä kohta on suurin piirtein samasta kohtaa kuin se äskeinen kuva, ja lisäksi sitten jos niitä satokarttoja muistatte, kun katsottiin, niin tämä on se sininen kohta, eli se, missä oli se paras sato sitten saatiin, niin tietysti kevään määrät olosuhteet otti sen, että rikkaistystä ei kerätty tekemään ajoissa, mutta tehtiin kumminkin 2 kertaa, ajettu yleensä viljat läpi ja niin kuin heinäkuun alussa vielä näytti suht hyvältä, mutta sitten kaikki käytännössä paahtu sitten pystyyn, että jäätiin varmaan siihen noin puoleen siinä satotasossa sitten, mikä olisi ollut mahdollista. Mut tällaisia juttuja mä niin kun pyörittelen tuossa omalla tilalla ja sitten eri asiat, jos kiinnostaa, niin esimerkiksi tämä digimaatalous.fi-sivusto on sellainen, mistä löytyy aika paljon juttuja ja sitten muun muassa tällainen YouTube-kanava, kun Uudet teknologiat maatalous, niin löytyy näitä tällaisia vastaavia esityksiä sitten eri aiheista hyvinkin ja voi sitten löytää niitä omia juttuja, mitä haluaisi sitten omalla tilalla lähteä niin kuin viemään eteenpäin, mutta ehdottomasti niin suosittelen niin kuin erinäköisien karttojen tutkimista ja niiden niin kuin näitä satelliittikuvien hyödyntämistä ja vähän niin kuin kokeilee, että ei sitä paljon tarvitse kerralla ottaa, että vähän kerrassaan miettii, että mistä voisi lähteä sitä tekemistä parantamaan. Pikkasen mentiin yliajalle, mutta eiköhän me vielä voida kysymyksiä ottaa sitten tässä. Joo, kiitos paljon puheenvuorosta ja ehdottomasti nyt mikkiä auki sieltä, kellä on kysyttävää tai chattiin viestiä. Mikki löytyy tuolta oikeasta kulmasta siitä, kun klikkaa ja siitä poistuu se viiva päältä, niin sitten on ääni päällä. Chatin puolella ei näytä olevan yhtään kysymyksiä nyt tällä hetkellä, mutta
mutta itse kyllä jäin pohtimaan tota nollaruutua, että se on ainakin semmoinen, että hyvä, että nostit noinkin tommosen aika tutun esimerkin, mitä hyödyntää siellä tilalla, että monesti viljelijöiden kanssa pohditaan niitä, että no paljonkohan vaikka viherlantus nurmen jälkeen vapautuu maasta typpeä, niin kiitos kun otit tämän nollaruudun esille tässä tällä tyylillä, että mitä sillä voidaan niin kuin erityisesti havainnoida. Joo, se on ehkä niin kuin ollut noissa nollaruuduissa, että ne on jäänyt vähän silleen niin kuin hyödyntämättä, koska siitä ei ole ehkä mitattu sit sitä konkreettista arvoa sille. Eli nyt kun me voidaan esimerkiksi noilla Jaran sensoreilla niin mittaa se niin kuin heti siitä saadaan niin kuin mitattua se, että paljonko se kasvi on ottanut sitä typpeä sieltä niin saadaan niin kuin se välitön palaute siitä, niin se hyödyntäminen on niin kuin sitä kautta tehostuu. Meillä on ainakin paljon linjoilla perunanviljelijöitä ja löytyy viljanviljelijöitä, erikoiskasvinviljelijöitä ja aika paljon painottuu Pohjois-Pohjanmaalle tämä kuulijajoukko, että nyt jos vaan jollakin on Taakelle jotain kysyttävää, niin ei muuta kuin nyt on sen aika. Mutta jos ei mitään ihmeempää tule nyt sitten mieleen, niin minä kiitän kovasti, että tulit meille tästä aihepiiristä kertomaan. Vaikutti siltä, että tämä on sulle mieluisa aihe ja sä pystyt sä omalla tilalla siellä kaikkea testailemaan ja näin. Joo, mukava. Tämähän on tietysti, että ne eurothan siellä pitäisi olla niin kuin taustalla, että ei näitä kaikki niin kuin pysty taloudellisesti perustelemaan, mitä itsellä on käytössä, että tämä menee vähän niin kuin se harrastuksen piikkiin. Kyllä. Hei, siellä on Heikki Markuksella puheenvuoropyyntö, niin ole hyvä. Joo, ajattelin kysyä Taakelta, että käykö sä tekemässä tiloille sitten tuota, tavallaan semmoisia konsultaatiokäyntejä, että jos sitä tekniikkaa on, mutta ei ihan välttämättä osaa käyttää, niin onko tämä mahdollista palvelua, että joku käy vähän näyttämässä, että tällä lailla toimii? No on niin kuin noit, kyllä on tilojen kanssa keskusteluja käyty niin kuin, no lähinnä sitten neuvoakin hyödynnetty siinä, että lähinnä niin kuin esimerkiksi laitehankintoihin liittyen, että niin kuin mikä olisi järkevää on niin kuin tilakohtaisesti sitten eri asiat ottaa huomioon, että sellaista niin kuin sellaista tilakäyntiä en ole tehnyt, että niin kuin käyttöopastus mielessä, mutta on tietysti kaikki mahdollista, että niin kuin voi niin kuin sen tekniikan riippuen sitten laitteistosta, että kuinka paljon sitten osaa siinä auttaa, mutta kyllä kaikki on mahdollista. Joo, kiitos kysymyksestä Heikille ja ei haittaa, vaikka mentiin yliajalle. Tämä oli mukava, että asia oli semmoista, että sitä kyllä jakso hyvin kuunnella ja kiitos vinkkeistä, että mistä sitä lisätietoa sitten tämän kiinnostuksen kartuttamiseen ihan osaamiseksi asti, niin missä sitä voi tehdä, että justiin nuo sivustot ja muut, niin tulee sitten kyllä tuolta tallenteelta aikanaan esille ja voidaan laittaa jonnekin tuonne meidän hankkeen sivuillekin vaikka niistä vinkkiä. Joo, mutta pitemmittä puheitta, niin minä päätän etäinfon ja ei muuta kuin tervetuloa noihin meidän muihinkin tiedotuksiin mukaan. Tarkoituksena on, että ne on kohtuu tiiviitä, että sinne pääsee sitten oman
työpäivän aikanakin mahdollisesti piipahtamaan. Mutta kuulemisiin ja näkemisiin kaikille. Kiitos, moi moi. Kiitos. Moikka.